ihmistä täällä mahtuu olemaan vain. Maybe 2 billion. Ehkä 2 miljardia. Ja on how much liberty and how much kuinka paljon vapautta ja materiaalisia kuluja haluat. You want more liberty and more consumption, you have to have fewer people. And kattakaa nyt tätä äijää. Tämä on niin olevan joku yli-ihminen. Hän kuuluu tämmöiseen elitistien ylipapistoon. Hän on niin kuin ylempänä kuin kukaan teistä. Hän voi vaan sanoa, että hei, töitä on 90% liikaa. Että mä kuulun Sveitsin talousfoorumiin. Mä olen yli-ihminen. Conversely, you can have more people. I mean, we could even have 8 or 9 billion probably if we have a very strong dictatorship, which is smart. That's unfortunately. Eli siis toi käyttää just sitä eliitin kieltä. Tällaiset yli-ihmiset sitten katsoo, että on niin kuin Jumalasta seuraavia sanomaan, paljonko maailmassa pitää olla väestöä. Näiden setien mukaan sitten resurssit ei riitä kuin vain miljardin tai 500 miljoonan ihmisen elättämiseen.